Vesi puutarhassa on aina merkittävästi viihtyisyyttä ja koko tontin näyttävyyttä parantava elementti. Hieno lammikko pihalla ei ole ainoastaan kaunis katsella ja mukava käyttää, se on myös investointi kiinteistöön, jonka arvo nousee varmasti enemmän kuin mitä altaan rakentamiseen käytetään rahaa. Puutarhan lammikko tai allas on rakennettava aina paikan olosuhteet huomioiden sekä käyttäen parhaita materiaaleja ja oikeata rakennustapaa. Ainoastaan silloin allas toimii hyvin, vesi pysyy puhtaana ja altaaseen istutetut kasvit ja mahdolliset kalat voivat hyvin. Kun altaan rakentamista rupeaa harkitsemaan, on aluksi mietittävä muutama peruslähtökohta, jotka sitten on otettava huomioon tulevassa suunnittelussa ja rakentamisessa. Tärkeitä peruslähtökohtia ovat luonnollisesti altaan koko ja sijoituspaikka sekä se, onko altaasta tulossa pelkästään katseltava vai halutaanko siinä myös kesäkuumalla pulahtaa uimaan ja aiotaanko altaaseen tuoda kasvien lisäksi myös kaloja. Tämän videon rakennusprojekti on esimerkinomainen. Rakenteilla on allas, jonka pinta-ala on noin 40 neliötä, syvyys 0,5 metristä noin 1,5 metriin ja altaassa aiotaan myös uida, vaikka siitä tehdään selvästi koristeallas kasveineen. Kaloja altaaseen ei tule. Muunlaiseen käyttöön rakennettavien altaiden tekniset laitteet, erityisesti suodatuslaitteistot, poikkeavat tässä esille tulevista, mutta itse altaan muu rakentaminen tehdään yleensä aivan samalla tavalla. Koska tästä altaasta tulee aika kookas ja siitä halutaan mahdollisimman luonnonmukainen ja persoonallinen, se kannattaa tehdä allaskumia käyttäen. Valmis muoviallas sopii paremmin pienempiin kohteisiin. Altaan vaatima tekniikka, kuten pumput ja suodatinlaitteistot, poikkeavat jonkin verran toisistaan riippuen tulevan altaan koosta, sijoituspaikasta, käyttötarkoituksesta ja muista olosuhteista. Erityisesti mitoitukset on suunniteltava huolellisesti ennakolta. Siksi on aina ennen allasprojektiin ryhtymistä syytä harkita ensin millaista allasta on rakentamassa ja sen jälkeen etsiä siihen sopiva tekniikka yhdessä oman kauppiaan kanssa. Käydään ensin läpi tekniikka, jota altaassa rakentamiseen tarvitaan. Aloitetaan allaskumista. Kumikalvoksi valitaan noin 1 mm paksu Firestone Pond Guard allaskumi. Se kestää moninkertaisesti allasmuoviin verrattuna. Altaan mitat kannattaa suunnitella rullaleveyksien mukaisesti, koska siten pääsee halvemmalla, kun kumia ei tarvitse saumata tiettyyn kokoon. Kysy kauppialta ensin kalvoleveydet ja suunnittele mitat sen mukaisesti. Huomaa, että lasket altaan suunniteltujen mittojen lisäksi sekä reunavaraa vähintään metri, että syvyysvaraa 2 kertaa syvyysmitan verran. Tyypillisiä kalvoleveyksiä ovat 6, 9, 12 ja 15 metriä. Nyt rakenteella olevan altaan ulkomitat ovat 8 metriä pitkä ja 6 metriä leveä. Syvyydeksi tulee noin 1,5 metriä maksimissaan. Eli jos altaan leveydeksi tulee 6 metriä ja reunavaraksi vähintään se 50 senttiä kummallekin rannalle, eli yhteensä metri. Kun siihen lisätään se syvyyden tuoma lisä, 2 kertaa 1,5 metriä, eli 3 metriä, tulee kumikalvon leveyden olla silloin 6 plus 3 plus 1 metriä, eli 10 metriä. Samalla laskutavalla saamme pituudeksi 8 plus 3 plus 1 metriä, eli 12 metriä. Tämän lisäksi tähän altaaseen tehdään veden kierrättämistä, hapettamista ja suodatetun veden takaisin altaaseen johtamista varten pienempi allas hieman korkeammalle sekä sieltä alas johtava puro. Palaamme tähän myöhemmin. Kun altaan koko ja siihen tarvittavan kumikalvon koko tiedetään, tarvitsee allas muutakin tekniikkaa. Koska veden on pysyttävä jatkuvasti puhtaana, on sitä suodatettava ja liikuteltava. Seisova vesi pilaantuu nopeasti. Nykyaikaisissa altaissa ei käytetä mielellään kemiallista puhdistusta, klooria ja muita myrkyllisiä aineita. Altaaseen rakennetaan biologinen tasapaino muilla keinoilla. Suodattimet on luonnollisesti mitoitettava altaan vesimäärän, mutta myös käyttötarkoituksen mukaan.
Mikäli altaassa halutaan pitää kaloja, suodatustarve vähintään 3-kertaistuu. Suodattimissa on yleensä 2 osaa, UV-laite ja itse suodatin. UV-laite ehkäisee ultraviolettivalon avulla ohivirtaavassa vedessä olevien haitallisten levää muodostavien mikrobien syntymistä ja leviämistä. UV-laite kirkastaa ja puhdistaa vettä toisella tavalla kuin mekaaninen suodatin, jonne vesi kulkee UV-laitteesta. Suodatin kerää vedestä epäpuhtaudet ja käsittelee ne biologisesti. Kertynyt sakka voidaan ajoittain tyhjentää. Tähän altaaseen ei tule kaloja, mutta koska siinä uidaan, mitoitetaan suodatus sen mukaisesti seuraavalla tavalla. Altaassa tulee olemaan vettä noin 20 kuutiota, eli 20 000 litraa. Se vaatii sitten esimerkiksi 50-75 wattisen UV-laitteen ja noin 40 000 litran vesimäärälle tehdyn suodattimen. Uintikäyttö siis lisää suodattimen tehon tarvetta noin 2-kertaiseksi. Altaaseen asennetaan myös veden liikuttamista varten pumppu. Koska altaassa uidaan, on pumppu asennettava turvallisuussyistä ulkopuolelle. Pumppu asennetaan niin sanottuun reunaskimmeriin, joka toimii karkeana esisuodattimena. Sieltä vesi työnnetään ensin UV-laitteelle, sieltä painovoimasuodattimelle ja edelleen pieneen altaaseen, josta se valuu puroa pitkin takaisin varsinaiseen altaaseen. Myös pumppu mitoitetaan vesimäärän mukaan. Kauppiasi osaa neuvoa sopivan pumpputehon altaaseesi. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä altaa veden puhtana pitämisessä tulevat pohjalle asetettavat kiviainekset. Niin sanottu allassubstraatti on eräänlaista soraa, jota käytetään altaan pohjalla ja reunakouruissa. Sitä ei tarvitse koskaan vaihtaa, joskus ehkä lisätä. Substraatin merkitys on siinä, että se muodostaa laajan tartuntapinnan hajottaville bakteereille, jotka hajoittavat altaaseen kertyvää orgaanista ainesta. Allassubstraatin käyttö on biologista vedenlaadun parantamista. Toinen hieman samalla tavalla toimiva tärkeä tuote on zeoliitti, joka on huokoista mineraalikiveä. Myös sen käyttö vähentää levän muodostumista. Zeoliitti yleensä vaihdetaan kerran vuodessa. Poistetun massan voi käyttää puutarhassa maanparannukseen. Näillä veden huoltoon tähtäävillä laitteilla saadaan altaaseen biologinen tasapaino, jolla altaan vesi pysyy jatkuvasti kunnossa ja kirkkaana. Altaan paikan valinta on lähinnä esteettinen asia, missä se on hienon näköinen ja käyttökelpoinen. Isojen puiden alle ei kannata allasta rakentaa, koska puut roskaavat suoraan altaaseen. Mieluusti allas saisi saada jonkun verran aurinkoa, mutta olla päivän aikana välillä myös varjossa. Jos allas on suorassa auringonpaisteessa, altaan ympärille istutettavat kasvit ja myös esimerkiksi altaan lumpeiden isot lehdet tarjoavat vedelle varjoa. Altaan muodon olisi hyvä olla luonnonmukainen, jolloin se istuu maisemaan kauniisti. Puutarhan letkulla voi haiskella sopivaa muotoa. Syvyys tehdään portaittain ja osa altaasta jää lisäksi hyvin matalaksi ja sille alueelle istutetaan myöhemmin kosteikkokasveja. Portaittaisella profiililla on myös turvallisuusnäkökulma. Mikäli altaaseen putoaa siili tai joku muu eläin, reunaportaiden kautta ne pääsevät helposti ylös. Tulevan altaan paikka merkitään joko kepeillä tai vaikka spraymaalilla. Myös syvyysportaat on syytä piirtää tulevaan allaspaikkaan jo ennen kaivamisen aloitusta. Se helpottaa työtä. Kun kaivetaan, seinämän jyrkkyys ei saa olla yli 45 astetta, että se ei sorru kalvoa asennettaessa ennen veden täyttöä. Maaperän pitää olla sellaista, ettei allaskalvon alle kerry vettä. Jos sellainen vaara on, paikka kannattaa salaojittaa. Maaperän oleellinen asia on, että se ei sisällä teräviä kiviä ja juuria, jotka voivat vioittaa kalvoa. Kun kuoppa alkaa valmistua ja pengin reunat ovat muodossaan, on reunavallien korkeudet tarkistettava.
Reunojen porrastuksen olisi mielellään oltava vähän ulospäin kaltevat, jotta niille asennettavat allassubstraatti ja kasvikorit pysyvät paikoillaan. Portaat on yleensä viimeisteltävä lapiolla käsin. Tässä vaiheessa muotoillaan kaivuussa tulevasta materiaalista kumpare altaan viereen. Sen ei tarvitse olla syvä. Tähän pikkualtaaseen johdetaan suodattimilta tuleva puhdistettu vesi ja täältä se sitten virtaa pienenä solisevaa puroa pitkin pääaltaaseen. Myös ennen kalvon levittämistä kaivetaan skimmerille paikka altaan reunaan ja siitä edelleen kaivanto putkitukselle kohti tulevaa suodatin laitteistoa pikkualtaan vierelle. Ennen kumikalvon levittämistä pohjalle asennetaan suodatin kangas. Se tehdään kuumaliimaamalla saumat. Nyt on aika levittää kumikalvo altaaseen. Se on tehtävä mieluiten saman tien kuopan valmistuttua. Kumikalvo kestää kyllä kävelyä. Tällainen 124 kumikalvo painaa noin 150 kiloa, joten levittämiseen on hyvä saada useampia käsipareja. Allaskumi levitetään tasaisesti ja kulmat laskostetaan siististi. Kun pääaltaan kumi on paikallaan, asennetaan myös pikkualtaan kalvo ja siitä tuleva puron pohjan kalvo paikalleen ja ne saumataan yhteen kiinteäksi kokonaisuudeksi. Kun kalvot ovat kunnollisesti paikallaan, allas täytetään. Altaan täyttyessä varmistetaan, että kalvo pysyy kunnolla muodossaan ja turhia laskoksia ei jää. Tällaisen altaan täyttäminen kestää tavallisella porakaivopumpulla noin vuorokauden. Skimmerin kohdalle tehdään kalvoon aukko ja kiinnitetään kalvo skimmeriin ja tiivistetään reunat veden pitäviksi. Altaan täyttyessä asennetaan suodatin laitteisto pikkualtaan vierelle. Suodatinta suojaamaan rakennettu puulaatikko vaajitetaan tarkasti, jotta vesi pääsee kulkemaan tasaisesti suodattimen läpi. Zeoliitti asennetaan tässä tilanteessa suodattimeen, mutta se voi olla myös muualla altaessa, missä se pääsee veden virtauksen kanssa kosketuksiin. Laatikkoon asennetaan myös UV-laite, johon pumpulta tuleva vesi johdatetaan ennen sen pääsyä suodattimelle. Vesiletkuna käytetään laadukasta ja taipuisaa riittävän paksua puroletkua, joka asennetaan sadevesiputken sisään yhdessä UV-laitteen sähköjohdon kanssa. Kaikki järjestelmän liitokset on tehtävä huolellisesti ja tiukasti, koska vesi liikkuu jatkuvasti eikä vuotoja saa olla. Kun letkuliitokset ovat valmiita, on aika käynnistää pumppu. Vesi nousee suodattimeen, kulkee sen läpi ja johdetaan pikkualtaaseen, mistä se valuu takaisin pääaltaaseen. Puroon kannattaa tehdä pieniä portaita, jotta veden ääni kulkee puutarhaan. Puron ja pääaltaan rannat kasvitetaan, kun allas muuten on valmis. Suodatuksen voi lopettaa myöhään syksyllä, kun kylmyys estää levän kasvun. Talveksi UV-laite ja pumppu nostetaan sisälle. Altaissa, jossa pumppu on tarpeeksi syvällä pohjalla, se voi jäädä talveksi paikalleen. Talveksi suodatin voi jäädä omalle paikalleen, mutta se tyhjennetään vedestä.